huomenta mun puolesta. Niin mä oon tosiaan Ritva Inkinen Pirkanmaan sairaanhoitopiiristä ja pääasiallinen tehtäväni on siellä nimenomaan kehittää turvallista lääkehoitoa. Alun perin sairaanhoitopiirissä, mutta tällä hetkellä nyt kun mennään näitä uusia maailmoja kohti, niin koko alueellista turvallisen lääkehoidon toimintaa. Ja se, minkä takia se tehtävä on mulle langennut, on ehkä se, että mä olen ollut mukana toimittamassa sitä THL julkaisemaa STM-toimeksiannosta turvallinen lääkehoito-opaste. Ja sitä kautta sitten, kun se tehtävä loppui, niin siirryin sitten niin kuin kehittämistyöhön tuonne ihan oikeaan arkimaailmaan. Toki olen sitä sitten oman työurani aikana katsonut ihan toimijanakin, mutta nyt sitten jo useamman vuoden ajan enemmän kehittämisen näkökulmasta. No niin, silloin kun turvallisesta lääkehoidosta puhutaan, niin se on todella keskeinen hoitotyömenetelmä terveydenhuollossa, sairaanhoidossa, myöskin sillä tavalla, että hyvin epätyypillisissä toimintaympäristössä toteutetaan lääkehoitoa. Ja nimenomaan nämä epätyypilliset toimintaympäristöt sitten niin ovat semmoinen haasteellinen kohta. Että sairaalassa sitä on toteutettu jo vuosikymmeniä, vuosisatojakin ihmisiä on lääkitty, mutta että sitten nyt kun lääkehoitoa, joka on siis terveydenhuollon toimintaa, toteutettiinpa sitä missä ympäristössä tahansa, niin on asettanut uusia haasteita sitten myöskin sen ohjannalle, että miten sitä voidaan toteuttaa. Tässä esityksessä en yritäkään tuoda sitä niin kuin sinne teidän maailmaan, koska se maailma on minulle varsin outo, vaan puhun sen osin sen oppaan näkökulmasta, että mitä siellä oppaassa ohjeistetaan, ja myös sen näkökulmasta, että luen vuosittain noin yli 10 000 vaaratapahtuma-ilmoitusta, josta puolet käsittelee suurin piirtein lääkehoitoa, niin voi jonkunnäköinen käsitys muodostunut siitä, että minkälaisia ongelmia siinä lääkehoidossa ylipäätänsä esiintyy. Tämä on jostakin syystä sellainen hankala eri ammattiryhmien välinen aihe, että tämä on mennyt jopa ammattijärjestötasolle kiistely siitä, että kuka lääkehoitoa saa toteuttaa millä oikeuksilla ja minkä tyyppisesti, että tämä on vähän sellainen haasteellinen kysymys lähestyä. No, lääkehoitoa luonnollisesti säädöspohja ohjailee ja siinä esimerkiksi siinä turvallinen lääkehoito-oppaassa siihen on pyritty kokoamaan käytännön työtä ohjaavat säädökset, eli se tavallaan on niin kuin minimi. Koska aina siellä toimintaympäristössä, toimintayksikön johto vastaa siitä turvallisen lääkehoidon toteuttamisesta. Ja sillä toimintayksikön johdolla on niihin olosuhteisiin, missä sitä lääkehoitoa toteutetaan, niin oikeus ja velvollisuus jopa ohjeistaa tämän oppaan sisällön lisäksi vielä tarkemmin sitä juuri siinä yksikössä toteutettavaa lääkehoitoa. Ja se ohjeistus on aivan yhtä velvoittavaa sitten sitä työntekijää kohtaan kuin mitä on tämä säädöspohjainen ohjeistus. Eli todellakin täytyy aina muistaa, jos te katsotte sitä, jonka tehtäviin se kuuluu, niin katsoa sitä turvallinen lääkehoito-opasta ja tehdä sitä lääkehoitosuunnitelmaa sinne toimintayksikköön, niin muistaa tämä, että se on vaan minimi, jolla pyritään asetuksilla, viranomaismääräyksillä ja lailla säätelemään lääkehoidon toteuttamista. Mutta se on velvoittava ja se tarkoittaa sitä, että laiminlyönteihin pitää puuttua. Et se on niinku ilman muuta selvä asia, että jos ei niitä säädöspohjan velvoitteita täytetä, niin silloin niinku siihen täytyy puuttua. Ongelmana on se, että me eletään tällä hetkellä aika lailla terveydenhuollossa murroksessa ja se vaatii aika ketterää niin kuin reagointia siihen, että minkälaisia uusia vaatimuksia sit sinne tulee. Et esimerkiksi kun mietitään, että miten tällä hetkellä ihmisiä hoidetaan missä ympäristössä, niin entistä enemmän ikäihmiset, hyvin sairaat, pitkäaikaissairaat, monilääkityt hoidetaan kotona. Tämä opas on tarkoitettu tietysti ensisijaisesti johdolle ja esimiestasolle, koska sen pitäisi ohjata sen toimintayksikön lääkehoidon toteuttamista. Mutta siellä on myös ihan käytännön ohjeita jokaiselle työntekijälle. Ja sitten se, että siellä ohjaistetaan myöskin niin sanotussa epätyypillisissä toimintaympäristöissä toteutettavaa lääkehoitoa.
lääkehoitosuunnitelma on lakisääteinen. Eli joka paikassa, missä lääkehoitoa toteutetaan, niin osana sitä laadun ja potilasturvallisuuden tai omavalvontasuunnitelmaa, niin siihen kuuluu lääkehoidon suunnitelma. Ja se oikeastaan on tullut lakisääteiseksi sen uuden terveydenhuoltolain myötä, kun sinne sitten sisällytettiin tämä pykälä tästä laadun ja potilasturvallisuuden suunnitelmasta tai toimeenpanosta ja siihen liittyvästä lääkehoitosuunnitelmasta. Toki sitä on tehty jo silloin, kun ensimmäinen STM-opas 2006 ilmestyi, niin lääkehoitosuunnitelmia ainakin sairaanhoitopiireissä ja sairaaloissa tehtiin, mutta niin sanotussa epätyypillisissä toimintaympäristöissä on ollut vähän vaihtelua siitä, että mitä se tarkoittaa, vähän epäselvyyttäkin siitä, että no mitä se niin kuin oikeasti on. Se suunnitelma pitää sisältää kaikkia ammattilaisia sitovat ohjeet siinä toimintaympäristössä tai kun se tehdään jossakin työyksikkötasolla, niin siinä työyksikössä, mitkä ohjaavat tavallaan säätelevät sitä lääkehoidon toteuttamista siellä. Lisäksi sitä, niin kuin mä heti aluksi sanoin, niin sitä voidaan täydentää erilaisilla johdon antamilla ohjekirjeillä. Ja sitten totta kai, kun meillä on erilaisia tietojärjestelmiä, mihin lääkehoitoa kirjataan, niin ne ohjeet on sitten myöskin tavallaan, jotta se voidaan onnistuneesti dokumentoida se lääkehoito ajantasaisesti ja nimenomaan sillä tavalla, että se dokumentoi, joka sitä lääkehoitoa toteuttaa, kuten säädöksessä sanotaan, niin myöskin se tuntemus niiden järjestelmien osalta on välttämätöntä. Ja mistä sitten lähdetään nyt? Tämän sen uudistetun oppaan, niin kun se lähtökohta siihen lääkehoitosuunnitelman tekemiseen on sit oma toiminta. Et se ei ole tarkoitus, että lääkehoitosuunnitelmassa copy-pastataan sitä opasta, vaan täytyy lähteä sit omasta toiminnasta, omasta toimintaympäristöstä, siitä, nimenomaan sen kaltaisesta lääkehoidosta, niillä resursseilla, niillä tiloilla, sillä henkilöstöllä ja osaamisella, mitä siinä yksikössä on. Ja se täytyy niin kun ensimmäisenä kartoittaa. Eli se vaatii kyllä ihan oikeasti hetken tämmöistä istuntaa ja mietintää siitä, että no missä meillä on ne ongelmakohdat, että mitkä meillä on sellaisia asioita, jotka meidän täytyy erityisen tarkkaan ohjeistaa. Ne vaihtelee totta kai eri toimintaympäristössä, että on ihan eri asia tehdä lääkehoitosuunnitelmaa päiväkotiin, palvelutaloon tai sitten erikoissairaanhoidon tehoyksikköön. Et siellä on ihan erilaiset riskit, mutta se on se lähtökohta, että tunnistetaan ne kriittiset kohdat ja ne riskit siihen, että missä voi mennä pieleen, koska sen lääkehoitosuunnitelman yksi tarkoitus on myöskin ennakoivasti ohjeistaa ne suojaukset, joilla näitä riskejä torjutaan. No, totta kai se siis edellyttää sitä riskien tunnistamista, se lääkehoidon riskien hallinta, siitä siinä on kysymys. Eli koska se on riskialtista toimintaa, lääkkeet on myrkkyä, ne ei ole mitään niin kuin tämmöistä niin kuin, jota voi syödä kuin leipää turvallisesti, vaan oikeasti vain oikein käytettynä se lääke auttaa. Ja se, että sitten kun tunnistetaan ne riskit, niin kuvataan siinä lääkehoitosuunnitelmassa myöskin ne riskinhallinnan keinot, miten me pyritään niin kuin turvaamaan se, että se lääkehoito näistä riskeistä huolimatta toteutuu oikein. Se edellyttää sitä, että koko henkilöstö perehdytetään aina, kun uusi ihminen tulee siihen toimintayksikköön, niin yksi niitä ensimmäisiä asioita sen lisäksi, että neuvotaan, että missä juodaan aamukahvit ja missä lounastetaan ja missä on vessa, niin se, että miten täällä toteutetaan näitä hoitotyön asioita, erityisesti tämä lääkehoitoa. Ja sitten se, että meillä on vastuu siitä asiakkaasta tai potilaasta tai missä sitä lääkehoitoa nyt toteutetaankin, niin siitä, että meidän pitää tietää, että minkä takia sillä ihmisellä on tämä lääkehoito, millä indikaatioilla, millä annoksilla ja mitä mahdollisesti seurataan siinä miten vaikutuksia seurataan, koska joskushan käy niin, että ne vaikutukset eivät ole toivotun kaltaisia. Ja silloin, kun ne ei ole toivotun kaltaisia, niin täytyy lähteä miettimään, että no miksi ne eivät ole. Siellä voi olla monia syitä vähän riippuen siitä, että minkälainen potilas tai asiakas meillä on tai minkälainen se muu elämäntyyli ja elämäntapa on ja paljon sellaisia asioita, jotka ei ole ollenkaan terveydenhuollon asioita, vaan ovat esimerkiksi sosiaalisia
ongelmia ja niin poispäin, joka sit vaikuttaa siihen, miten suunniteltu lääkehoito mahdollisesti toteutuu. No, sitten kun lähdetään lääkehoitosuunnitelmaa tekemään, niin ilman muuta täytyy sitten miettiä eri asioita siinä. Lähtee niin kuin joku ohjenuora pitää olla, miten lähdetään sitä suunnitelmaa rakentamaan. Ja mä oon koonnut tähän muutamia sellaisia asioita, joita mä sieltä vaaratapahtuman raportoinnin näkökulmasta olen niin kuin pongannut, että tässä on niitä keskeisiä. Tämä lista ei ole missään tapauksessa niin kuin täydellinen, vaan tässä on vain tiettyjä tämmöisiä riskinhallinnan kannalta oleellisia asioita. Ja yksi ensimmäinen on tietysti se, että mitä lääkkeitä siellä on käytössä. Mitä isompi lääkearsenaali on käytettävissä, niin sen suurempi riski sillä ammattilaisella on myöskin siihen inhimilliseen virheeseen. Eli kun täytyy valita esimerkiksi erilaisista rinnakkaisvalmisteista ja niin poispäin, mitä meillä nyt saattaa olla siellä meidän lääkekaapeissa ja lääkehuoneissa ja potilaiden lääkityksessä, olivatpa ne sitten doseteissa tai missä tahansa, niin se riski siihen, että valitsee virheellisen lääkkeen kasvaa. Totta kai sitten meidän potilaat ja asiakkaat on yksi sellainen riskin lähde tavallaan. Täytyy miettiä sitä, että minkä ikäisiä, onko lapsia, aikuisia, onko mielenterveysongelmia, päihdeongelmia, onko mahdollisesti riski siihen, että tulee tämmöisiä erilaisia lääkeaineinteraktioita esimerkiksi sen muun taustan takia ja niin poispäin. Eli se täytyy niin kuin miettiä siinä. Ja totta kai myöskin se potilaan asiakkaan oma kyky hoitaa sitä lääkehoitoansa, hallinnoida sitä ja osallistua siihen, joka on tietysti toivottava lähtökohta, koska vain sillä tavalla, jos se ihminen on itse sitoutunut siihen lääkehoitoonsa, niin se onnistuu paremmin. Mitä enemmän käytetään PKV-lääkkeitä ja opioideja, niin se kasvattaa riskiä sen takia, että ne ovat niin sanottuja suuren riskin lääkkeitä. Ja se, että miten näiden lääkehoitojen toteutumista ja kulutusta ennen kaikkea seurataan, on myöskin yksi sellainen asia, joka pitää miettiä siinä, kun sitä suunnitelmaa tehdään. Käytössä olevat riskilääkkeet. Mä tuossa muutaman sanan niistä puhun, että miten niitä tunnistetaan sieltä niistä lääkkeistä, mitä käytetään yksikössä. Sitten henkilöstörakenne ja osaaminen. Pystytäänkö myöskin akuuteissa tilanteessa 24/7 toteuttamaan sen potilaan tai asiakkaan tarvitsemaa lääkehoitoa. Ja tämä osaamisen, niin kuin nämä osaamiskysymykset nousee aika keskeiseksi silloin, kun lääkehoidon toteutuksesta puhutaan, koska se lääkehoito on ihan oikeasti tutkimusten mukaan ja sen kokemuksen mukaan, mikä mulla on, niin erittäin monimutkainen ja monitahoinen asia. Tuntuu helpolta, että jaetaan purkista pillerit ja sitten syötetään sille potilaalle ja that's it. Mutta sitten kun mennään sinne ihan oikeaan, sinne arkimaailmaan ja mitä monipuolisempi tai monitahoisempi se potilaan lääkehoito on ja minkälaisessa toimintaympäristössä sitä, ja millä resursseilla sitä toteutetaan, niin yksi, kaksi osoittautuukin aika monimutkaiseksi asiaksi, että jos se olisi helppoa ja yksinkertaista, niin meillä ei olisi yli 500 000 vuosittaista yli 100 000 vuosittaista lääkehoitoon liittyvää vaaratapahtuma-ilmoitusta. Että sehän ei olisi niin kuin, senhän pitäisi olla sitten ihan piece of cake. Ja sitten tilat ja laitteet, minkälaisissa tiloissa lääkehoito, missä lääkkeitä säilytetään, koska meillä voi olla joku iso lääkehuone, meillä voi olla lääkekaappi, meillä voi olla kokoelma asiakkaiden, potilaiden dosetteja, tai sitten me voidaan jakaa aina kerralla jostain purkista niitä lääkkeitä niille asiakkaille. Toisaalta sitten, mitä laitteita siinä potilaan tai asiakkaan lääkehoidossa tarvitaan, onko hengitystä avustavia, onko lääkeinhalaatioita avustavia laitteita, tarvitaanko injektioita ja niin poispäin ja tämän tyyppisiä asioita. Ja totta kai sitten, jos mennään sinne sairaalamaailmaan, niin siellä on erilaisia pumppuja ja valvonta- ja seurantalaitteita ja hälytysjärjestelmiä ja niin poispäin. Sitten ne siirtotilanteet, että kun asiakkaita, potilaita siirretään yksiköstä toiseen, esimerkiksi jossain akuutissa tilanteessa, niin miten se lääkehoidon, se tieto siitä lääkityksestä siirtyy sitten aina ajantasaisena sen potilaan mukana sinne seuraavaan yksikköön.
ja sitten se perehdytys. Sitä ei voi korostaa liikaa. Mun mielestä se on ehdottomasti kuvattava siinä lääkehoitosuunnitelmassa, miten meidän toimintayksikössä ja työyksikössä uusi työntekijä tai opiskelija perehdytetään lääkehoitoon. No, niistä riskilääkkeistä muutama sana, että noin puolet vakavan vaaratapahtuman aiheuttamista lääkitysvirheistä liittyy 7 lääkkeeseen tai lääkeaineryhmään. Ja nämä lääkkeet on ihan niitä jokapäiväisiä lääkkeitä. Siellä on beta-salpaajia, siellä on antikoagulantteja, siellä on diabeteslääkkeet, insuliinit on oikein suuren riskin lääkkeitä. Ja sitten siellä on ne PKV-lääkkeet ja opioidit esimerkiksi. Ja niin kun se, että ymmärretään se, että ne on niitä lääkkeitä, joita me käytetään päivittäin, mutta niiden lääkkeiden käyttö edellyttää ihan oikeasti sitä huolellisuutta, tarkkuutta ja oikeaa käyttöä. Että se, että otetaan esimerkiksi se insuliini, niin insuliinia liikaa voi tappaa, mutta jos se insuliini jää saamatta, niin aika yhtä tehokkaasti se voi tappaa. Että siinä mielessä niin kun täytyy myöskin suhteuttaa sitä, että minkä tyyppistä lääkitystä me käytetään siellä yksikössä. No totta kai siinä on sitten, että no kuinka paljon sitä, minkälaisilla annoksilla ja onko ne annokset oikeat ja mikä on eliminaatioaika ja niin poispäin, että tämän tyyppiset asiat vaikuttaa myöskin siihen riskiin. Ja sitten se, että taas ne potilaat ja asiakkaat, onko meillä lapset vai onko meillä aikuiset vai onko meillä vanhukset vai onko meillä monisairaat ja niin poispäin, niin se vaikuttaa siihen, että mitä sairaampi monilääkitympi potilas on, niin kun aloitetaan esimerkiksi uusi lääke, niin se täytyy aika tarkkaan miettiä interaktiot ja sitten ne turvamarginaalit, minkä sisällä liikutaan silloin, kun potilaan lääkitystä määrätään ja millä annoksella. No sitten on tämä yksi hankala asia, kun meillä on niitä hyvin, ne jotka lääkehoitoa toteuttaa, niin tietää, että meillä on aika lailla samankaltaiset lääkepakkaukset riippuen lääketehtaasta, joka sitä toimittaa, kun heillä on ne omat brändinsä. Ja sitten taas mennään siihen, että mitä suurempi arsenaali, niin sen enemmän siellä on niitä hyvin samankaltaisia lääkkeitä. Toisaalta sitten taas meidän lääkevalmisteiden nimet saattaa muistuttaa hyvin paljon toisiaan. Ja sitten kun meillä yleensä on tapana, että me järjestellään lääkekaappi aakkosjärjestyksessä, niin sitten kun siellä on ketori ja ketamiin lähekkäin, niin pikkusen vaikutukset on erilaiset, jos sattuu menemään pieleen. Ja sitten se, että kun me ollaan ihmisiä, niin esimerkiksi juuri ne samantapainen kirjoitusasu niissä lääkkeissä, niin me helposti niin kuin ajatellaan sillä tavalla, tai että meillä on taipumus vähän nopeuttaa tätä lukemista. Eli kun alkaa ke, niin me itse automaattisesti täytetään se loppuosa siitä nimestä. Ja sitten kun meillä on tietty järjestys esimerkiksi siellä lääkekaapissa, ja me ollaan aina totuttu ottamaan se juuri siitä kohtaa, missä se on aina ollut. Mutta kun joku onneton on saattanutkin laittaa sen sinne niin kuin vähän mennyt pieleen, että on laittanutkin väärinpäin ne ke-alkuiset lääkkeet, niin sitten se menee pieleen, koska me toimitaan inhimillisesti. Se pitää aina muistaa, että myöskin se inhimillisen erheen mahdollisuus otetaan huomioon, kun mietitään sitä riskinarviointia. Ja sitten se, että miten me erotetaan ihan selkeästi, kun jos me ollaan mietitty siinä lääkehoitosuunnitelma ja riskinarviointia tehdessä, että mitä riskilääkkeitä meillä on, niin miten me nyt varmistetaan se, että ne missään tapauksessa eivät sitten inhimillisen erehdyksen kautta sekaannu sitten vähemmän haittaa tuottavien lääkkeiden kanssa. No sitten on tietysti erityisen alttiit potilaat, pitää muistaa, että meillä on hyvin iäkkäitä asiakkaita ja potilaita, joiden niin kuin lääkkeen sietokyky on alentunut ihan sen ikääntymisen takia, ja heitä varten on sitten olemassa onneksi plus 75 tietokanta. Aina lääkehoidon ammattilaisen on aika ajoin syytä pysähtyä tämän asian ääreen ihan vain ylläpitääkseen sitä omaa ammattitaitoaan, sillä tämä on aika yllättävää, kun sen avaa ja tutustuu tarkemmin, että mitkä lääkkeet sopivat iäkkäämmille ihmisille ja mitkä eivät, koska sitten kun sitä ikää tulee lisää, niin yllättäen ihan tämmöisiä tavallisia lääkkeitä löytyy sieltä, joita ei enää suositella sitten tämän ikäisille ihmisille. No monisairaat, monilääkityt, lapset,
tämän tyyppiset asiat. Ja sitten se, että huomioidaan esimerkiksi tarvittaessa, kun annetaan tarvittaessa särkylääkettä, kipulääkettä, niin pitäisi olla tiedossa se, että onko sillä potilaalla tai asiakkaalla mahdollisesti maksa- tai munuaisongelmia, koska nimenomaan näiden tulehduskipulääkkeiden aika liberaali käyttö terveydenhuollossa niin on näille potilaille riski, koska heidän sietonsa näille lääkkeille on selkeästi alentunut. Ja sitten se, että pitäisi olla sillä ihmisellä myöskin tiedossa nämä allergiat, ettei mennä nyt tuuppaamaan sellaista lääkettä, josta anafylaktinen shokki voi olla seurauksena jo aikaisemman kokemuksen perusteella. Toki se voi aina yllättää ja siihen pitää totta kai olla valmiudet ja siinä kuvattuna sitten siellä yksikössä se, että miten näissä tilanteissa toimitaan, mutta se, että jos se on jo tiedossa ja sen tietoa tavallaan ei niin kuin kaiveta esiin sieltä ihmisen sitten tietojärjestelmästä ja toimitaan sitten vastoin sitä, niin se on kyllä aika paha moka. No sit laitteista mä muutaman sanan jo puhunkin, että se, että oikeasti niiden käyttöön perehtyminen on oikean niin kuin käytön lähtökohta. Eli kun me joudutaan käyttämään niitä laitteita, niin sitten pitäisi olla se varmistusmenettely siellä yksikössä, että miten jokainen perehdytetään oikeaan käyttöön. Että se ei oikeastaan riitä enää tämän päivän aika monimutkaisissa käytettävissä lääkintälaitteissa, että osaa laittaa sen päälle ja kytkeä hälytykset pois, kuitata sieltä. Että se ei ole ihan se, niin kuin mikä on ehkä valmistajan ajatus ollut sen laitteen käytöstä ja hyödystä potilaalle. Ja kannattaa miettiä sitä, että jos laitteita on paljon käytössä, niin pitäisikö nimetä ihan tämmöinen laitevastaava, joka seuraa esimerkiksi niiden laitteiden huoltovälejä ja toimintaa ja tämän tyyppisiä asioita. Ja myöskin toimisi sitten näiden laitteiden käytön perehdyttäjänä siellä yksikössä. Ja toi on aika vieras ja tuntematon asia, vaikka se on ollut jo useamman vuoden käytössä, se, että lääkintälaitteiden vikaantumisilmoituksesta pitää tehdä käyttäjän ilmoitus Valviralle. Ihan sähköisellä lomakkeella Valviran sivulta löytyy se lomake, millä se tehdään. Ja tämä liittyy siihen, että koska lääkintälaiteteollisuus on myöskin globaalia teollisuutta, niin se, että tieto menee ihan varmasti sinne valmistajalle asti, joka voi olla Kaukoidässä tai Itävallassa tai Sveitsissä tai Amerikassa tai jossain muualla, niin se käyttäjä ei sitä ilmoitusta kyllä sinne laitevalmistajalle tee, vaan se lähtee sitten Valviran kautta sinne tämän ilmoitusmenettelyn kautta menemään, että tämmöisiä laitevikoja tai käyttöongelmia tässä laitteessa on havaittu ihan täällä arkityössä. No sitten puhutaan lääkehoidon vastuista, muutama sana tässä. Eli lääkehoidon prosessia johtaa aina lääkäri, koska lääkäri on ainoa, joka pystyy tai jolla on lupa määrätä lääkkeitä. Ja lähtökohtaisesti sitten myöskin sen oppaan henki on se, että aika tarkkaan pitää miettiä sitten tavallaan, että mitä muu henkilöstö sitten voi omalla päätöksellään ehkä tietyissä tilanteissa niille asiakkaille tai potilaille antaa. Lähinnä se koskee sitten näitä reseptivapaita särkyjä, kipulääkkeitä ja tämän tyyppisiä asioita, mutta muuten se lääkehoito, myös ne tarvittavat lääkkeet pitäisi lääkärin olla määrännyt jo valmiiksi sinne ja ohjeistanut, että missä tilanteissa ja miten niitä ja millä annoksella käytetään. Mutta sitten se, että se johto ja esimies vastaavat kyllä aika isosta potista siitä, että miten se lääkehoito toteutuu siellä, koska siellä täytyy ihan oikeasti miettiä ne tehtävän jaot, niiden ammattilaisten vastuut, määritellä ne turvalliset olosuhteet, miettiä laitehankinnat, katsoa, että ohjeistukset ja määräykset on ajan tasalla. Ja sitten se, että jos sitä laiminlyöntiä ja väärinkäytöstä ilmaantuu, niin välittömästi puuttua siihen, koska se on tavallaan sit sitä omaa valvontaa, joka tällä hetkellä on se päivän sana. Että ei sitä kukaan ulkopuolinen poliisi tule katsomaan, että toteutatteko suunnitelman mukaisesti esimerkiksi sitä lääkehoitosuunnitelmaa. He katsovat, että se on olemassa, mutta sen toteuttaminen niin se kuuluu sinne organisaation ja toiminta- ja työyksikön sisälle.
Ja sitten se, että ne vakavat vaaratapahtumat, jos tapahtuu sitten niitä, että joku menee pieleen, niin niihin pitää puuttua. Pitää lähteä selvittämään, että no mikä tässä meni pieleen, miksi tässä tapahtui näin. Et aika usein, kun meillä potilasturvallisuusasiat otettiin, niin kun lähdettiin aktiivisesti niitä kehittämään, niin sitten mentiin liian usein sen inhimillisen virheen taakse. Mutta nyt kun sitä, mä oon katsonut sitä nyt tässä vähän lähemmin sieltä arkimaailmasta ja selvitellyt näitä asioita, niin kyllä siellä on aika paljon myöskin sitä, että ei noudateta niitä ohjeita, mitä on annettu. Eli juuri tätä. Jokainen lääkehoitoa toteuttava vastaa sitä omasta toiminnastaan. Vastaa sitä osaamisestaan lupiensa voimassaolossa, koska lääkehoito toivottavasti enenevässä määrin myös niissä epätyypillisissä toimintaympäristössä edellyttää lupaa ja sellaista näyttöä siitä, että osaa toimia oikein. Ja jatkuvaa työn kehittämistä, opetusta, ohjausta, myöskin kollegan ohjausta. Eli jos näkee, että kollega on tekemässä hamaa, niin puuttuu siihen, eikä sulje silmiänsä tai käännä selkäänsä, että antaapa nyt siinä yrittää. Ja se, että jos havaitsee niitä riskejä siellä, niin ottaa ne puheeksi ja nostaa kehittämisen kohteeksi. Ja sitten tämä vaaratapahtumien raportointi lääkitysvirheistä, eli se on aika lailla niin kuin tämmöinen velvoittava. Eli oltiinpa missä tahansa toimintaympäristössä, niin jotenkin pitäisi koota sitä niin kuin kirjoihin ja kansiin, että minkälaisia tilanteita meillä saattaa. On se sitten sähköinen järjestelmä meillä sairaaloissa, terveydenhuollossa on ihan kattavasti sairaala- ja terveyskeskussektorilla niin käytössä tämmöinen HaiPro-ilmoitusmenettely ihan Hangosta Nuorgamiin asti käytetään samaa järjestelmää ja sinne on kerätty nyt jo 1,5 miljoonaa vaaratapahtuma-ilmoitusta, eli se on ihan valtava massa tätä tietoa, mutta se että myöskin siellä yksiköissä, joita ei ole se HaiPro käytössä, niin kerätään näitä lääkehoitoon liittyviä tapahtumia ja analysoidaan niitä ja katsotaan, että olisiko näistä jotakin opittavissa. Lääkehoidon vaativuuden tulee olla suhteessa siihen, että missä olosuhteissa ja millä osaamisella sitä toteutetaan. Ja se, että jos näyttää siltä siinä, kun sitä lääkehoitosuunnitelmaa tehdään ja riskinarviointia tehdään, että henkilöstön osaaminen ei riitä, niin kaikissa olosuhteissa, mitä siellä toteutetaan, niin sitä täytyy lähteä vaan kouluttamaan ja antamaan täydennyskoulutusta. Ja silloin, kun sitä täydennyskoulutusta annetaan ja niitä osaamisvajeita huomataan, niin on sitten kyllä myöskin syytä tarkistaa, että se koulutus tuottaa sitten sitä osaamista sillä tavalla, että sitä riskiä hallitaan sen kautta. Ja totta kai sitten, kun me todella monessa toimintaympäristössä toimitaan, niin onhan siellä niin kuin osaamisvaatimuksetkin vähän erilaiset, että hoivapalvelussa vaaditaan tietynlaista osaamista ja tehohoidossa sitten taas ihan toisenlaista. Ja niissä epätyypillisissä toimintaympäristössä, joissa ei ole välttämättä terveydenhuollon ammattilainen toteuttamassa sitä hoitoa. Lääkehoito pitää toteuttaa, jos asiakas, potilas sitä tarvitsee. Mutta meillä on paljon toimintaympäristöjä tänä päivänä, joissa ei ole 24/7 terveydenhuollon ammattilaista, niin miten varmistetaan se, että ne lääkehoitoon kouluttamattomat henkilöt pystyvät toteuttamaan turvallisesti lääkehoitoa, arvioimaan sen tarvetta ja arvioimaan sen vaikuttavuutta. No sitten lääkityslista ajantasaisuudesta muutama sana, eli se on kyllä aika syytä aina silloin tällöin pysähtyä senkin ääreen, että onko tämä nyt ihan oikeasti kaikilla lääkkeillä indikaatiot, kaikissa oikeat annostukset, onko täällä jäänyt jotakin lääkityksiä, joita ei ole tarkoitus jatkaa, menemään sinne lääkelistalle, tai puuttuuko sieltä jotakin semmoista, jota sinne pitäisi tulla. Tämä on yksi sellainen ongelmakohta tuolla esimerkiksi siellä omassa organisaatiossani, että jostain kumman syystä siellä saattaa mennä niin kuin vuodelta 2012 oleva lääkelista edelleenkin vuonna 2016, kun potilas tulee uudelleen päivystyksen kautta hoitoon ja katsotaan vaan, että ok, laitetaan rastiruutuun, jonka kautta se siirtyy niin kuin ajantasaiseksi lääkelistaksi siellä käytäntöön.
ja sitten tarvitaan jonkun hoksottimia, että ei tämä nyt ehkä voi pitää paikkaansa. No sitten se, että ongelma on se, että mistä se oikea tieto siitä ihmisen lääkityksestä löytyy, onko se lähetteessä siitä epikriisissä hoitoyhteenvedossa, kun potilas siirtyy, niin sieltähän tulee pino papereita potilaan mukana, asiakkaan mukana, ja sitten huomataan, että siellä on kolmenlaista eri tietolähdettä, joissa ne kaikki eroaa toisistaan. No mikäs näistä nyt on se oikea? Sitten meillä on totta kai meillä on kanta, jossa ei ole vielä potilaskohtaista lääkitysosiota, mutta reseptitietokeskuksesta jotakin tietysti löytyy. No sitten meillä on ongelma se, että kun se reseptitietokeskus ei välttämättä kerro sitä, mitä se ihminen ihan oikeasti on popsinut naamaansa. Onko se, no se ehkä kertoo sen, että jos siellä näkyy, että ei ole 3 kuukauteen haettu uutta lääkesatsia, niin se ehkä ei ole nyt sit syönyt sitä ohjeiden mukaisesti se potilas tai se ihminen. Mutta sitten se, että mitä kaikkea muuta saa sitten niin kuin tuolta markkinoilta lääkkeellisenä aineena itsellensä, niin sehän ei siellä näy, koska se on hankittu jostakin avopalveluista, olivatpa ne nyt sitten mitä tahansa. No sitten totta kai, kun jos on kotipalvelua, potilas, läheistä, tämän tyyppisiä asioita, niin voidaan sitä katsoa. Mutta se lääkehoitosuunnitelmassa oleellista on, että siellä niinku oikeasti sitten siihen suunnitelmaan selkeästi kirjataan, että kenen vastuulla nämä asiat on, kuka sen asian selvittää, tekee. Se on nimittäin aivan iso työ. Se voi viedä tunteja, kun lähtee erilaisista lähteistä kaivamaan sitä, että no mikä nyt on se oikea lääkitys. Kuka sen kirjaa ja kuka tarkistaa. Tämä vahvistaminen on ainoa niin kuin tämmöinen selkeä kohta, koska kukaan muu kuin lääkäri ei voi vahvistaa sitä, katsoa, että ok, kaikki indikaatiot ajan tasalla ja näin tämän lääkityksen kuuluu mennä. Se, että oleellista se on mieluummin jostakin sähköisestä järjestelmästä haetaan ja sitten se, että jokaisella on vastuu, että päivittää sitä, katsoa, että mitä on. Siirtotilanteesta mä muutaman sanan sanoinkin ja sitten on nämä huumausaineet ja PKV-lääkkeet, jotka on niin kuin, tämmöinen aika niin kuin mielenkiintoinen kapitteli, että itse sitten kun lähdin seuraan katsomaan sitä, että miten niin kuin sairaanhoitopiirissä, joka on siis iso piiri ja erilaisia toimintaympäristöjä, on psykiatria ja kehitysvammahuoltoa ja kaiken näköistä eri asteista, polikliinistä ja muuta toimenpidettä, niin se mihin kiinnitin siellä huomiota oli se, että opioideja seurataan, siellä on lakisääteinen seuranta, mutta sitten PKV-lääkkeet, niin ja niiden säilytystä kyllä ohjeistetaan, mutta sitten se, että siellä ei ole samantyyppistä seurantaa niiden kulutuksesta kuin opioidessa. Ja se, mihin itse törmäsin, oli se, että mitä potilaille meni PKV-lääkkeitä, niin itse asiassa kulutus yksiköissä oli suurempi. Ja siitä hiukan huolestuin. Ok, voidaan sanoa, että no joo, että meillä on riski siihen väärinkäytökseen, että henkilöstö käyttää sitä väärin, mutta se, että itse niin kuin, sitä asiaa selvittäessä, niin tulin siihen tulokseen, että meillä käytetään myöskin niin, että ohi sen potilaan tai asiakkaan lääkityslistan lääkitään potilasta yli, jotta se yövuoro olisi vähän leppoisampi, niin se voidaan hoitaa sitten sen purkin kautta kirjaamatta. Mutta että se, että jollakin tasolla kuitenkin vaikka pistokokeilla katsottaisiin, että miten kulutus vastaa sitä, mikä meidän oikean niin kuin käytön pitäisi olla. Ja sanoinkin tuossa aikaisemmin jo, että jos ne potilaat, asiakkaat on jotenkin niin kuin mukana siinä ja tehdään sitä lääkehoitoa yhteisymmärryksessä ja varmistetaan sitä sitoutumista jollakin tavalla siihen, niin kyllä se sitten onnistuu paremmin, ainakin tutkimusten mukaan. Ja se, että se tarvii niin kuin perusteluja se ihminen siihen ja ohjausta ja opetusta. Että meillä on joku sellainen kummallinen ilmiö olemassa, mitä on Suomessakin tutkittu, mutta enemmän kansainvälisissä tutkimuksissa, että kun meillä on tietty lääkitys potilaalle määrätty, niin 30% potilaista ei noudata sitä ollenkaan. Eli reseptitietokeskuksen tietojen perusteella on niin kuin nähty, että esimerkiksi akuutin sydäntapahtuman jälkeen 30% potilaista ei hakenut yhtäkään niistä lääkkeistä, jotka hänelle oli määrätty.
30% haki jotakin ja sitten se loppuosa hoisi sen homman reseptitietokeskuksen tietojen perusteella niin ihan ok. Ja sama ilmiö on nähty myöskin kansainvälisessä tutkimuksessa. Ja tämä on semmoinen ongelma, että kuitenkin kun miettii akuutissa sydäntapahtumassa, niin angiografiat ja stenttaukset kuitenkin on aika tämmöinen hintava hoitotoimenpide ja joka vaatii sitä, että jatkossa se ihminen hoitaa lääkkeellä sitä asiaa kuntoon, niin se menee vähän niin kuin harakoille saattaa mennä se toimenpide sitten, jos ei niin kuin sillä ihmisellä ole ymmärrystä siitä, että minkä takia se on niin välttämätöntä se lääkehoito. Eli taas kaikkien pitää osallistua siihen potilaan ohjaukseen ja opetukseen. Tosi, mitä muuta siellä lääkehoitosuunnitelmassa kuvataan? Tilaamisen käytännöt, säilytysulosuhteiden seuranta, aseptinen käsittely ja käyttökuntoon saattaminen on yksi semmoinen oikein mielenkiintoinen havainnoinnin kohde, olen todennut. Sitten tämä 5 oikein sääntöt, oikea potilas, oikea lääke, oikea annos, oikea aika ja oikea reittiä. Potilaan tunnistaminen tai se asiakkaan tunnistaminen, eli ihan oikeasti ne pillerit menee sille oikealle potilaalle, asiakkaalle. Ja sitten se, että kuvataan tarkasti, että entäs sitten jos se vahinko tapahtuu, miten menetellään silloin, mihin otetaan yhteyttä, mitkä on ne ensitoimet sellaisessa tilanteessa. Totta kai se riippuu vähän siitä, että mitä on tapahtunut, se pitää siis raportoida, sehän tuli jo aikaisemmin selville, mutta totta kai jos menee esimerkiksi fureisis pilleri väärälle potilaalle, niin vähän se niin kuin pissattaa, pistää vähän vessaan juoksemaan, mutta ei sitten nyt sitten pitkällä aikavälillä mitään isompaa vahinkoa ole. Mutta jos menee sitten esimerkiksi väärä opioidiannos, morfiinia, meneekin sitä tuhdimpaa ainetta miedomaan aineen annoksella, eli piti antaa 4 mg, niin meneekin 40, niin seuraukset on kyllä ihan toisenlaiset. Eli tämän tyyppisiin asioihin niin kuin pitää kiinnittää huomiota. Ja kuvata ne. Siellä pitää olla niin kuin vahingon sattuessa selkeät niin kuin, toimintaohjeet. Kun joku menee pieleen ja lähdetään tekemään katsomaan sitten, että mitä menee pieleen, niin näitä asioita kannattaa sitten katsoa. Mikä lääke, mitä tapahtui, miten havaittiin, miten toimittiin, mitä seurauksia potilaalle, mitkä olivat mahdolliset myötävaikuttavat tekijät. Aina tulee ensimmäisenä kiire. Ja sitten mitä opittiin, eli aina kun lähdetään selvittämään tätä, niin oppimisen takiahan sitä tehdään. Sen takia, että ei tämä tapahtuisi enää toista kertaa. Eli siinä samalla kehitetään uusia toimintamalleja ja sitten myöskin, että miten se implementoidaan. No, omavalvonnasta muutama sana tähän lopuksi. Eli jos kerta se johto on hyväksynyt sen ohjeistuksen sinne, niin kyllä heidän ja määritellyt sen, että miten lääkehoitoa toteutetaan niin, ja eri osaamisvaatimukset ja muut vastaavat, niin kyllä tästä pitää katsoa ihan oikeasti, että se toteutuu. Että sen ongelma, minkä mä oon havainnut tällä hetkellä, on se, että meillä on pilvin pimein ohjeita, meillä on lääkehoitosuunnitelmat ja erilaiset ohjekirjeet ja muut vastaavat, mutta sitten kun mä luen niitä vaaratapahtuma-ilmoituksia, niin mä totean, että eihän näitä tietyt yksiköt erottu, ne ei noudata näitä ollenkaan, niillä on ihan oikein omat toimintaperiaatteensa, että eihän tämä näin voi mennä. Ja sitten tapahtuu niitä vahinkoja, koska ne ei ole linjassa sitten sen koko lääkehoitoprosessin kanssa, joka voi mennä siellä yksiköstä toiseen, toimintayksiköstä, työyksiköstä toiseen, eli se potilas kulkee tiettyä polkua. Ja siellä polulla pitäisi kaikkien noudattaa samoja ohjeita. Mutta jos siellä sitten poiketaan jossakin kohtaa sen potilaan polulta siitä lääkehoidon toteutuksesta, niin se menee pieleen, ei auta. Eli se, että niistä lusmuaminen niin kuin ei paljon, potilaan sen asiakkaan näkökulmasta ei ole hyvä juttu. Se voi helpottaa ehkä omaa työtä, kun me oijotaan, mutta se ei sen, niin kuin sen lääkehoidon, sen näkökulmasta, jotta se lääkehoidon pitää hyödyntää, niin ei sitten ole ollenkaan hyvä juttu. Eli siellä lääkehoitosuunnitelmassa on myöskin oltava tai jotenkin kuvattava se, että miten niin kuin,
miten sitä asiaa seurataan, kuka sitä seuraa, kenen vastuulla se on ja ennen kaikkea, että miten sit raportoidaan eteenpäin. Että tällä hetkellä aika pitkälle vielä monessa organisaatiossa on niin, että niitä kerätään yksikkökohtaisesti ja käsitellään sen yksikön sisällä, mutta sitten jos ajatellaan, että samantyyppiset ongelmat niin kun on vähän joka yksikössä, niin se tiedon pitäisi mennä sinne ylemmälle tasolle sen takia, että se ylemmän tason pitäisi sitten käynnistää siitä asiasta tiettyjä toimenpiteitä. On se sitten ohjeistuksen tarkistuksia tai mitä tahansa. Esimiehille tämä tietysti on kova paikka. Mä saan aina tästä niin kuin kommenttia siitä, että esimerkiksi osastonhoitajat sanoo, että heillä on kyllä riittävän paljon sitä tekemistä muutenkin. Että heillä on tämä henkilöstöhallinto ja rekisterien ylläpito ja tämän tyyppiset asiat, että tämä vaan niin kuin lisää heidän työtä. Että kyllä heidän pitää pystyä luottamaan siihen, että alaiset tekee niin kuin ohjataan. Okei, niin pitäisikin pystyä luottamaan, mutta entäs jos ei niin tapahdu, niin mitä sitten tehdään? Eli siellä voidaan tehdä mittareita toimintayksikkötasolla, tietynlaisia seuranta niin kuin tällaisia mittauksia, jatkuvaa seurantaa, jatkuvaa datan niin kuin kertymistä ja sen analysointia. Se pitää vaan totta kai niin kuin, joku valtuuttaa sitä tekemään. Ja sitten siellä yksikkötasolla myöskin niin kuin miettiä, että mitkä on ne, kun me on tehty se riskin arviointi siellä, niin mitkä on ne asiat, mitä meidän pitää säännöllisesti seurata ja katsoa, että miten meillä menee. Ja edelleenkin, että se kollegiaalinen vastuu siitä, että se on kaikkien vastuulla sit meillä, että se ihmisen, potilaan, asiakkaan lääkehoito toteutuu oikein. Tässäpä tämä pamaus. Kiitos.